Joulunen tervehdys täältä Budapestistä. Me ollaan Linnea ja Eero Valtiala ja me työskennellään täällä Fidan juutalaistyön lähetteinä. Me halutaan kiittää sinua sinun esirukouksista ja taloudellisesta tuesta tämän kuluneen vuoden ajalta. Sinun panoksesi on ollut omalta osaltaan viemässä tätä meidän työtämme täällä eteenpäin. Me tehdään yhteistyötä meidän juutalaisten yhteistyökumppaneiden kanssa. Ja kiitosaiheena meillä on, että tämän syksyn aikana juutalaistyön rinnalle on enenemässä määrin noussut myös lapsi- ja perhetyö. Me ollaan jo pitkään rukoiltu, että voitaisiin yhdessä Fidan ja meidän muiden yhteistyökumppaneiden kanssa järjestää holokaustista selviytyneille vanhuksille semmoinen konsertti, jossa artisti, siis taiteilija, esiintyjä, olisi itse elävässä uskossa. Ja nyt näyttää siltä, että tämä meidän rukous ja toive on toteutumassa. Me ollaan saatu esiintyjäksi Nina Åström ja tuo konsertti olisi tarkoitus järjestää 26. päivä maaliskuuta 2023 eli ensi keväänä. Ja me halutaan nyt oikein haastaa sinut rukoustaisteluun tuon konsertin puolesta, että toteutuisi psalmin 91 jakeen 16 sanat. Minä tyydytän hänet pitkällä iällä ja suon hänen nähdä valmistamani pelastuksen. Lämmin kiitos yhteistyöstä jälleen. Ja me halutaan toivottaa oikein rauhallista joulun aikaa ja siunausrikasta uutta vuotta.